Juha, onko Fortum arvoans? Terveys edestävien katsojat, puhutaan tällä videolla analyytikko Juha Kinnusen kanssa. Onko Fortum hyvä sijoitus? Kohde neljännen kvartaalin tuloksen tiimoilta ja luodaan tietysti katseet pitkälle tulevaisuuteen, missä ne kassavirratkin lymyää? Juha, onko Fortum arvoansa? No viime aikoina se on siltä näyttänyt. Mutta se johtuu käytännössä siitä, että sähköhinta on laskenut ja koko ajan tulosennusteet on laskeneet. Niin sehän ei silloin sieltä arvo tule esiin. Ja, ja tota, tällä hetkellä se näyttää aika surulliselta se futurimarkkina, että ollaan siellä 40 pinnassa. Ja siellä Fortum on näillä tasoilla potentiaalinen arvoansa. Se on ihan totta. Osinko tuottoa tulee, rahavirtaa tulee, Äh, mutta arvon nousu, niin kyllähän se vaatii sen, että se tulos saadaan ensin vakaaksi ja sen jälkeen nousu. Ja äh, minkä takia tässä nyt edelleen ollaan kuitenkin sitä mieltä, että kyllä se sieltä lähtee, niin 40-futuritasona on äh, aika matala. Äh, en lähde tässä tarkemmin analysoimaan sähkömarkkinaa, totean vaan, että mikään uusi investointi ei käytännössä tuolla tasolla kannata. Jos ei tule uutta kapasiteettia ja sähkönkulutus kuitenkin pitkällä aikavälillä kasvaa, jos sähkeistyminen etenee, niin sen pitäisi kasvaa aika roimakkaastikin tässä tulevina vuosina, niin väkisin se tulee sieltä ylöspäin, koska kukaan ei sitä rakenna sitä uutta mm. kapasiteettia, ja sitä kautta se ensin tasapainottuu ja sen jälkeen lähtee nousemaan. Ja sitä kautta niin kyllä se sieltä tulee se arvon nousu, mutta tämä ei ole nopea prosessi, ja siinä välillä saattaa hyvin tulla sellainen kärsimättömille, että eikö tästä nyt perhana tuu mitään. Tämä on arvoansa. Mutta tämä on kuitenkin siitä hyvä arvoansa, jossa siinä pari vuotta olisikin, että suunnilleen melkein kymmenen pinnaa tulee kuitenkin niitä osinkotuottoa. Olisin tosi yllättynyt, jos se siitä vaan niinku laskisi sen osinkotuoton verran, kun se raha siirretään siitä taskusta toiseen ja sen jälkeen jäisi siihen mörnimään. Ja sitten kuitenkin tänä vuonna se on erityisen hyvä, kun se perustuu viime vuoden edelleen todella vahvaan tulokseen, niin siitäkin eteenpäin kuitenkin ollaan se yli 7 prosenttia. niin kyllä se niin kuin tällä riskiprofiililla on kuitenkin aika siedettävä arvoansa, ja siellä on se näkymä pidemmälle, että se lähtee sieltä kyllä. Äh, jos jostain syystä ollaan tuosta sähkömarkkinasta täysin väärässä, ja mennäänkin vaikka 30, ja kukaan ei enää sähköä kuluta, ja sähköistä ei etene minnekään, niin sitten tästä tulee todellinen harvoansa ja mörniä, mutta ihan sellaisella syvällä rinta voi sanoa, että pidemmällä aikavälillä se tulee tulos kasvamaan edelleen ja sitä kautta sitten päästään terveempiin arvostustasoihin. Pakko sanoa vielä siitä arvostuksesta yleensä, että ne kertoimet on niinku houkuttelevia ja voisi ajatella ihan hyvin, että tällainen nykyään taas varsin vakaa ää, sähköyhtiö mm. vakaissa toimintamaissa, Suomi-Ruotsi käytännössä, niin voitaisiin arvottaa esim. B15 ja sitten se osikotuotto olisi jossain 6 prosenttia. Kuulostaisi ihan semmoiselta. Vakaalla tuloksella se mun mielestä olisi ihan niin kuin perusteltu. Ää, ei ne korot kuitenkaan niin ää, korkeat ole enää ja toisaalta mistä se turvallista tuottoa saat niin hirveästi. No joo, mutta siis ää, Euroopan sähköyhtiöt, tuottajat verrokit, niin on kyllä arvostettu vähän vielä alemmas ja siellähän sähköhinta on edelleen korkealla. Mm. Tota, Euroopassa on 100 euroa per megawattitunti on edelleen sellainen, niin kuin siinä pyöritään. Mm. Ja me tosiaan täällä pyöritään nyt sitten 50-40 futureissa. Niin siellä ne arvostustasot perustuu siihen korkeaseen tulostasoon tietenkin korkeilla hinnoilla täällä me ollaan vähän niin kuin jo laitettu se tulevaisuuden ennuste, perustuu matalalle sähköhinnalle ja silti Fortum pystyy tekemään ihan hyvää tulosta. Niin se verrokkianalyysikin on vähän sellainen, että onko tämä niin riskit tasapainossa näillä kahdella ryhmällä. Mutta jo, tota, joo, pitkä vastaus alkuperäiseen ytimekkäin kysymykseen. lyhyellä aikavälillä voi olla arvoansa, pitkällä aikavälillä olen luottavainen, että ei ole. Eikö sinua hirvitä tässä, tietysti mukavaa, että se vähän maalailetetaan niin kuin siedettävä tai niin kuin suorastaan tämmöinen, no mukava arvoaan siis, istuu. Kiitos sen massiivisen rahansiirron firman tililtä omistajan tilille, jonka omistaja tietysti teknisesti omistaa osakkeensa kautta, mutta osinko on kuitenkin laskeva näillä ennusteilla, se on laihalohtu. Ja sitten, onko yhtiö oman kohtalonsa herra, että jos meillä vaikka toistuu 2010-luvun puolivälin kaltainen pitkä matalan sähköhinnan jakso, niin voiko yhtiö tehdä oikeastaan siellä mitään muuta kuin no, osake mörni? periaatteessa ei. Siis sähköhintahan muodostuu mm. markkinoilla ja eihän sitä niinku yksittäinen tekijä pysty, vaikka Fortum toki todella iso tekijä onkin sitten näillä päämarkkina-alueillaan. mutta tosiaan se, että se nyt laskisi tuonne, niin kyllä meillä pitäisi tapahtua jotain niinku näissä fundamenteissa, että tästä mentäisiin merkittävästi alaspäin niinku. Juuri kerroin, niin, niin jos oletetaan, että sähkön kulutus laskee koko ajan, niin äh, silloinhan tässä voi tulla hyvin sellainen tilanne, että, hmm. että Fortumin ydinvoimalla tulee hankaluuksia. Siis äh, jos me ajatellaan kulurakennetta vähän maalaillaan, niin Fortumillahan niin käydään vaan isoimmat tässä. Niitä hmm. voimaloita on joka kulmalla. <laughs> <laughs> niin, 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 <cloudy> tästä tulisi todella pitkä video, ja kolman tiiviinä piti pitää. Tämä on tuosta Mutta siis ajatellaan niin Fortumin omalta Oho. ydinvoimalla. Nähän on niin rakennettu back in the day ja tehty halpaan hintaan silloin. Äh, lovisat on edelleen kuitenkin pitkälle tulevaisuuteen käytössä. Ja siis se kustannus, mitä siellä tehdään, niin kuin, mm. tuotantokustannus siis on älyttömän matala. Äh, sitten on Olkiluoto kolmonen, no se on ainoa, niin kuin, mikä on, tai Olkiluoto 1 ja kakkonen tietenkin osa omisteisina melko lailla sama tilanne kuin Lovisessa. Olkiluoto kolmonen on se ainoa, jossa niin kuin ollaan yli 40 siinä oma tota, joka ei siis tällä hetkellä ole kannattava, jos ajatellaan, että niin se menisi sinne 40. Ja sitten on vesivoimaa, joka muuttuva kustannus on kuitenkin nolla, ja nekin on tasaista varmasti vuosien varrella, ja uutta vesivoimaa, ei ole tullut pitkään aikaa, niin, niin käytännössä poistettu. Niin ne on älyttömän kustannustehokkaita nämä niin kuin suurimmat erät, mitä siellä on. Sitten siellä on kaikkea muuta pientä vaikka kuinka paljon ja sieltähän se negatiivinen yllätys tuli tuossa q neljällä, mutta mm. jos katsoo näitä isoja, niin erittäin kustannustehokas tuottaja. Ja jos me ajatellaan, että Fortum olisi vaikeuksissa alhaisen sähköhinnan kanssa, huomioiden konservatiivinen suojaus ja huomioiden tämä alhainen kustannustaso, niin mitä ne muut tekisivät et, sitten? Et, miten pitkään voisi olla sellainen todella alhainen hintataso. No, jos joku, joku tuhoskenaario laittaa, niin varmasti voi, voidaan olla pitkään, mutta kyllä siinä näköinen pudotuspelihän sinne täytyisi tulla, ja eikä niitä uusia investointeja ainakaan tulisi. Ja kuitenkin se peruskenaario on, että sähkön kulutus kasvaa, vaikkei välttämättä talous kasvatkaan, niin se, jos me halutaan dekarbonisaatiota mm. ja näitä niin kuin ilmastonmuutoksen estoja tehdä, niin sähköistymisen pitäisi edetä. Ja mä en tohon skenaarioon usko, että mä itse ajattelisin niin, että tuolla 40 tasolla niin teollisuus haluaa lukita niitä hintoja kiinni. Ja nythän Fortum tekee pitkiä sopimuksia asiakkaidensa kanssa. Mä toivon, että ne tekee vähän paremmalla hinnalla kuin sillä 40. Mutta jos sitä esimerkiksi sitä niin sanottua halpaa ydinvoimaa lukitsee sinne, ja sitten sillä vesivoimalla tekee rahaa sinne samalla, kuin Sähkömarkkinahan tulee olemaan erittäin epävakaa siinä mielessä, että välillä on nollaa, mm -hmm. välillä on todella kallista, perustuen siihen, että tuleeko vai ei. Niin vesivoima säätövoimana ja lukittuna jonkin verran sitä ydinvoimaa sinne kuitenkin kohtuulliselle tasolle, millä nämä vanhat tekee erittäin hyvää kannattavuutta. Sitten tulee joka tapauksessa rahaa, joka tapauksessa voidaan sitten siirtää, ei tarvitse velaksi maksaa niitä mm -hmm. osinkoja kuitenkaan. Ja jossain vaiheessa se tulee sieltä se pelastus korkeammassa ehkä hinnan mukana, koska ei näin ikuisesti kestä nämä tota muut, muut kumppanit tässä vauhdissa ja sitten toisaalta niin uusia investointeja ei varmasti tehdä enää niin kuin varsinkaan jollain 30 tasolla, mm. ei niitä tehdä 40 mutta tietenkin tulivoimaa edelleen, kun ne on tehty ne paperit ja PPAt saatu, mm. niitä ei enää saa kukaan hullua ja anna niin kuin PPA tai enää tulivoimalle, kun se kuitenkin saa kiinni se huonomman hinnan. Niin. Ette, tota, enemmän olisi huolissaan niin kuin vaikka niistä, jotka sitä tulivoimaa rakentavat. Et, et, tota, siellä, siellä voi olla pikku kuivakausi edessä, mutta mm. se on eri asia, ei mennä siihen. Sitten sä mainitsit tuon valoaatio, jossa roiskasit tuon P15 multipelin, mikä on aina hauska multipeli. Se mutta... on hauska ah, hyvin, multi... tieteellinen. Jo, hyvin tieteellinen. Joo, hyvin tieteellinen. Joo, se kuulostikin. Mä vaan mietin, että Fortume ei ainakaan nykyisellä sähköhinnalla, niin mitäs tuo pääoman tuotto on jossain 10 prosentissa hikeä. Siellä on joku parikymmentä miljardia taitaa olla niin voimalaa ja tämmöistä, niin ihan karkeasti. Ja sitten, mitä se teki niin tulosta viime vuonna, vähän päälle jotain miljardin nettona. Ei, voimaloitahan ei ole noin paljon. Että Aamalikaan se, se niin, mutta mut, siis siellä on katso kaiken maailman niin. mit, mitkä normaalit ja johdannaiset niin. ja diipadabat ja mold. Mutta tota, jos me nyt ajatellaan, niin joo, siis oman pääoman tuotto on siinä tasolla mm. näillä, näillä, tasoilla nyt. Ja eihän se silloin tietenkään kauhean korkeata price to näin perinteisellä arvosijoittajalla, niin, mm. ei se tietenkään kauhean korkeata siellä ansaitsekaan. Mutta kyllä mä niinku itse toivoisin, että jos tuollainen skenaario, missä tämä hintataso jäisi alemmas pidemmäksi, niin kyllähän tota pitäisi niinku virtaviivaistaa paljon tota organisaatioita. Että ja mä näkisin siihen niinku hyvin järkevät tiet, luulen, että tässä ollaan vähän niinku sillä tiellä. Siellä on kuitenkin se 100 miljoona kustannussäästöohjelma, joka, joka tuo mm. taas alas niitä groupin, tasoja, ja, ja, tota yleisökin, niin, ja lisäksi hän noi tappiolliset, joita nyt kuunnelijalla oli, niin hän tullaan kääntämään. Että se ei ole tietenkään kuitenkaan se erillistä ohjelmaa tarvitse siihen, niin. että tappiolliset liiketoiminnat käännetään. Et kyllä se tota, ää, omaa tekemistä pystyy parantamaan siinä ympärillä. Tämähän on vähän niin kuin on oikeasti hyvä siinä sähkön tuottamisessa ja, ja tota, siellä on hyvät käytettävyydet, hyvät laitokset ja käytännössä tosi hyvät assetit. Ja jos sä katsot Generationia ja otat sieltä sen vähän niin kuin heikomman tavaran pois, niin se tuottaa kyllä aika hyvin itse asiassa sille sidotulle pääomalle. Mm. Mutta sitten se vaan ongelma, että se vähän valuu tässä erinäisiin paikkoihin ja on se oli myös heikko niin kuin viime vuonna ja että sieltä pitäisi saada paljon parempaa pääomantuottoa tietysti. Onko muuten mahdollista? Mä katsoin itse kanssa just vuosikertomuksia vaikka viime vuonna. Niin on sidotun sidotumpaa, mä tuottu yli 20 Generationissa. Mutta mm. ne kaikki muut divisioonat näyttää paljon vähemmän maailmalta. Voisiko yhtiö purkaa tai leikata niin tosi rajusti? Pystyisikö se keskittymään vaan tuohon yhteen sähkön tuotantoon vaikka isolle teolliselle firmaan? Onko se realismi? Jos minä olisin siellä päättämässä, niin se olisi realismia. <laughs> minä pystyn. <laughs> no siis, Täytyy muistaa, että ollaan Suomen valtion mm. pääomistaja ja, ja tota, mä en usko, että siellä kauhean niin innoissa oltaisiin katsomassa sitä, että nyt sun niin oikein mm. kovasti. Mä epäilen, että tämä on tällaista hiljaista etenemistä siihen suuntaan, mutta niin hyvin lyhykäisesti mm. jos miettii, sulla on perusvoimaa sieltä ydinvoimasta, joka tulee jatkumaan vuosikymmeniä. Se on ollut erittäin luotettavaa ja se on kustannustehokasta. Myös sitä isoille asiakkaille, jotka kuitenkin. Äh, niinku, se on co 2 vapaalta että jos sulla ei ole semmoista brändilupausta, että sä nyt ydinvoimasta olet kieltäytynyt, niin sä voit sillä taistella sitä ilmastonmuutosta ja saada omia niinku, äh, lukuja sitten parempiin kuin mennään näihin CO2- mm. ja muihin. Äh, eli hiilidioksidipäästöistä päästään kuitenkin sitten siinä pois. Siihen pitkät sopparit ja niinku, näkyvyyttä. Sitten vesivoima. Toinen erittäin suuri ja äärimmäisen arvokas assetti nimenomaan säätövoimana, koska jos meillä jostain pulaa tällä hetkellä, niin säätövoimasta. Siinä, mä pitäisin sitä mielelläni, niin katsoisin, että minä päivänä tulee ja minä päivänä ei, ja myisin sitten siinä kalliina päivinä niin, kuin se, niin ja pitäisin, pitä, pitäisin samalla valot päällä. Niin. Tämäkin on taas sellainen, että et, et välillä kuulee tuosta sähkömarkkinasta kaikenlaista kummallisuutta, että... Et, niin kuin, väärää tämmöistä optimointia mm. ja muuta vastaavaa. Jumalauta, jos sä se, se koko ajan rullaat sähköä, niin ei sulla ole sitten säätövoimaa. Sitten kun se tuulimylly hiljenee, niin sulla lähtee valot pois, niin ei, kumpi on parempi ratkaisu? Mm. No joo, mutta mut tuolla tavalla sulla olisi kiinteä omalla tavallaan bisnes siinä äh, isoille teollisille asiakkaille äh, ydinvoiman puolella. Ja vesivoiman puolella sä toimisit siinä säätävoimana kokonaisuudessaan ja tietenkin sitä edullista sähköä myös välillä, koska ainahan sä et pysty niitä niin mm. virtaavia jokia ja muita, niin niitä ei pysty panostamaan samalla tavalla mitä niin kuin, osaa siitä. Mutta toi kokonaisuus niin mun mielestä niin kuin erittäin houkutteleva. ja mitä toi loppuoluksi tarvii niin kuin organisaatiolta? No, Ollaanko tällä sitten valmiina siihen tulevaisuuteen ja pystytäänkö sitä kehittämään eteenpäin ja kaikkea. Mä vaan sanoa, että tollanen vaihtoehto mm. mun mielestä, niin on ihan realistinen ja silloin se ää, niin kuin kulurakenne, mitä toi vaatisi, niin olisi aika erilainen ja silloinhan konsumasoluusus, joka kuitenkin menee sitten kuluttajille, niin, niin voitaisiin mun mielestä. Mm. Siellähän on nyt strategisessa tarkastelussa tämä sörkylläsoluususliiketoiminta ja Nämä on vähän semmoisia niin kuin viime vuosina, kun aina kun Fortum on divestoinut jotain, tämä jää hyvin varjoon, koska kun katsoo näitä todella suuria katastrofeja, mitä on mm. ollut, niin totta kai se näyttää se arvon luominen ihan hirveältä. Mutta jos sä katsot niitä divestointeja, mitä tehtiin ää, tuolla kaukolämmössä ja, ja, käytännössä niin muissakin liiketoimissa, mm. ne on valtaosin ollut erittäin hyviä. Onko on tämmöinen niinku katastrofaalinen investoija, mutta Nero divestoi? No siis pitkällä aikavälillä niitä on tietenkin tehty, tehty mm. molempia ja onhan niihinkin investoitu mm. siihen Venäjään ja Uniperiin, että mm. et ei niitä voi kokonaan erottaa, mutta siis, sillä, mä sanon vaan sen, että pinnan alla on tapahtunut mm. todella iso arvonluontia. luontia mm. ja, ja tota, tämä on täysin jäänyt niin kuin huomaamatta, mikä on ihan ymmärrettävää. Toiset on sellaisia, että. Kuusi kirjaa. Se saa ihan ymmärrettävästi mm. erittäin paljon näkyvyyttä, mutta pointtina, että siellä on ollut niinku sellaisia asteita, jotka ei välttämättä sen tuloslaskelmassa mm. ne on poistunut, niistä ei juuri huomannut. Mutta sitten kuitenkin siitä tulee joku miljardi. Mm. Ja sitten analyytikko on silleen, <laughs> Mutta tietenkin ne oli sitten myös hulluja aikoja, nollakorkoja ja valhaisia tuottovaatimuksia, että se ei ollut niin helppoa myöskään niitä divestoida ää, hurjiin multippeleihin, mutta mut tota, lähinnä vaan, että siellä on liiketoimintoja edelleen, joilla sitä voisi hmm. virtaviivaista. Eli jos tiivistää, sano ymmärsinkö oikein. Eli Fortumilla erinomaiset assetit, huono markkina ja joskus aurinko paistaa risukasaa, Eli Suomen sähkömarkkinat, hinta nousee, mä, mä, mennään naurataan vaan matkalla, pankkiosake on 20 euroa. 20 euroa kuulostaa aika korvalta tällä hetkellä. <tos> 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 Joo, riippuu minen nousee, siellä se, se voi hyvin olla, <coughs> mutta, mutta että, jos tiivistetään, niin tällä hetkellä kärvistellään, koska markkina on huono, assetit on huippuluokkaa, mennään tästä eteenpäin. Pari-kolme vuotta alkaa tulla niitä sähköistymisen hankkeita. Osa niistä on ihan höpöhöpöä, mutta osa niistä oikeasti toteutuu. Sähkönkulutus tulee nousemaan, kapasiteettia tarvitaan lisää, kuka ei näillä hinnoilla investoi. Joten hinta tulee nousemaan ensin, sittenhän se tulee se uusi tasapaino taas sieltä, kun tullaan investoimaan. Mutta kyllä mä vähän luulen, että tämä niinku tuulivoimahullutus on, on nyt aika pitkään jäissä. että se yksinkertaisesti siitä syystä, että kuka ne antaa ne PPA, mm. niin ne ostosopimukset, että, et, et, tota, tai miksi antaisi, kun ei ne saa kiinni sitten mm. korkeita hintoja tällä hetkellä. Et, et tota... Sä tiivistit toivon vähän ammattimaisemman Minä. No, mulla, mulla jäi sille niin suuremmat pois. mutta tota, vähän sellainen, mutta kyllä mä oikeasti eilen mietin, onko tämä arvoa. Mm. Eiku, koska se niin kuin luvuthan ei tällä hetkellä näytä, kun ne luvut, tulos laskee mm. minun ennusteissa omalla tavallaan sähköhinnan mukaan. Aluksihan siinä on suojaukset, mm. jotka on tehty korkeammalla tasolla, tänä vuonna vielä hyvä, seuraavana vuonna taas alaspäin ja alaspäin. Vähän kompensoi se, että olettaa sitä tehokkuutta tulevan sitä läpi, mutta tota, isossa kuvassa laskeva tulos ja, ja tota, korkeat osingot ja muut, niin nehän ei niin kuin varsinaisesti luo sellaista fiilistä, että tässä nyt on arvonnousua tulossa, mutta kyllä se sieltä tulee lopuksi, kun se sähkömarkkina mm. lähtee taas menemään ja ihan siis pakko sanoa, että vaikka mä tässä nyt puhun niin kuin näistä uusista investoinneista, ne on helppo laskea, ne tietää ja Fortumilla itselläkin on oma, oma kalvo käytännössä siitä, että missä ne menee, ne on, että missä kannattaa investoida. Yhtiöhän ei tällä hetkellä sitä tee käytännössä mihinkään, koska ei kannata, mm. äh, mutta Siis sitten se, että missä vaiheessa joku lähtee taas niin nousuun ja muuta, niin en tiedä. Se voi olla tämän vuoden lopulla, kun taas lähdetään, niin kuin ehkä täällä lähtisi talousliikkeelle ja teollisuusliikkeelle ja lähtisi nämä hankkeet liikkeelle, niin yhtäkkiä siellä Futureessakin olisi pikku se elämä, kun nähtäisiin mm. se taso. Mutta se voi hyvin mennä, että siinä on se pari vuotta vielä kärvistellään ja mikä ei liiku minne. Toki kyllä mä sanoin, että jos ei sähköhinta tai sähkömarkkina liiku minnekään, niin ei täällä kyllä talouskaan liiku. Se on vähän huolestuttavaa. Jep, jep, jotain pitäisi tehdä. Hei, kiitos jo näistä ajatuksista. Jara jännittää, liukastettiinko just arvoa ansaa vai tuleeko tästä minkälainen kyyti? Kiitos videon katsomista. Käykää seuraa fortumiindos.fi, niin voitte lukea tarkemmin Juhan analyysit. Kaikille kivaa kevää, jotka analyysiä analyysit, ehkä hyviä osakepoimintoja.